huomenta. Tervetuloa mun ekaan videoon. Okei, nyt on ensimmäinen aamu mun YouTube-videota. Moi. Meillä on äiti. Ja kello on 4.24 ja me ollaan lähes Latviaan. Ja mä oon ainakin aika haipeissa. Odotetaan taksi. Nyt me ollaan matkalla koneeseen. Nyt me ollaan koneessa 10 000 kertaa. Taas kerran. Tervetuloa Air Balticiin. Missä me oltiin äsken? Me oltiin Siebenkaamissa. It's most depressing city in Latvia. Me oltiin katsomassa Isomummia. Se oli ihana nähdä. Seuraavaksi me mennään... Minne me mennään? Mennään tuolla autolla Shopping centeriin. Mä unohdin kuvata. Ja tänään me ollaan tehty passit. Ja mulla on tänään lähtöpäivä. Me käytiin ostaa mulle peitto. Ja joo. Nyt me tultiin syömään. Me ollaan kyllä käyty monta kertaa jo syömässä, mut nyt me tultiin tämmöiselle yksinkertaiselle sushille. Me ollaan matkalla sinne bussille. Kello on just parhaillaan. Oli äsken 00, mut nyt on 01. Ja jännitys alkaa pikkuhiljaa niinku nousemaan. Älä sano niin, sitten mäkin jännitän. Koska niinku mä äsken katoin bussipaikkoja. Ja jos mä istun jonkun NPC-kissan vieressä. Mikä on NPC? Mä oon ATM-bussissa. Mä näytän aamulla paremmin, joten hyvää yötä. Kello on 2.40. Me ollaan pysähdytty johonkin huollarille. Tää on pissatauko. Ja mun asento on ihan hirveä. Okei, nyt on herätty. Me ollaan jossain random huoltarilla. Ja kaikki alkaa meikkaamaan. Me ollaan nyt saavuttu Varsovaan. Ja täällä on ihan sikana turisteja. Ja muutenkin tosi paljon menoa. Mut muuten tosi nättiä. Ja nyt me suunnataan johonkin kirppareille ja yritetään löytää joku kahvila sieltä, johon me voitais mennä. Ja mä unohdin mun mikin bussiin, joten... Siis mä kokeilen näitä housuja. Siis nää on ihanat. Me tultiin tämmöiseen perinteiseen ravintolaan ja mulla kävi silleen, että tuo loppu toi paperi, niin nyt mulla on tosi kaunis tämmönen. Ja kohta kun mun ruoka tulee, niin te näette sen. Yeah, spinater feta cheese. Ilkifilmeissä. Nyt on ollut tosi pitkä shoppailupäivä ja me ollaan shoppailtu paljon. Ja vihdoin meillä on pieni lounastauko ja me käytiin Victoria's Secretissä. Ja TikTokiin tulee sitten jossain vaiheessa tietenkin haul, mutta se jää sinne kun tää reissu on jo tehty ja mä oon
kotona, mut nyt hyvää ruokahalua. Okei, mun täytyy olla nyt hiljaa, koska mä nyt nukkuu. Ja me ollaan viime saavuttu bussiin. Ja tää oli mun ensimmäinen YouTube-video. Ja mä toivon, että te tykkäsitte siitä. Joten muistakaa, että te olette kauniita and you're loved. Mitä mä teen?